Käydäänpäs tänään oikein pikaisesti läpi tämä sukupuolikeskustelu ja miltä se näyttää tieteellisestä maailmankuvasta käsin. Tämä aihe on yllättävän ajankohtainen vuodesta toiseen ja tällä kertaa se on ajankohtainen sen takia, että vihreät tässä aika hiljattain tuolla Instan puolella, jossa he nykyisin vaikuttaa, hehän poistuivat X:stä, tuolla Instan puolella he julkaisivat tämmöisen aika raflaavan otsikon siitä, että sukupuolia on enemmän kuin 2. No, mä en ole ihan varma siitä, että puhuivatko he mahdollisesti sienistä, joissa voidaan havaita tämmöisiä lajeja, joilla tosiaan on enemmän kuin 2 sukupuolta. Mutta jos me puhutaan nisäkkäistä, niin biologisesti katsoen on ihan objektiivisesti havaittava tosiasia, että kaikilla nisäkkäillä on 2 ja vain 2 sukupuolta, uros ja naaras. Ja tämä on faktaa siitä huolimatta, että me tunnetaan myöskin pieniä poikkeuksia tästä kaksijakoisuudesta. Ja sitten, että joillakin ihmisillä on kokemuksia, että he eivät kuulu siihen sukupuoleen, jolta he näyttävät, tai että he eivät kuulu mihinkään sukupuoleen. No, mitä tästä sitten seuraa? No, ei oikeastaan vielä mitään. Nimittäin filosofi David Hume, joka eli tuossa 1700-luvulla, niin hän huomasi jo silloin, että tosiasioista ei voida johtaa suoraan mitään arvoja tai moraalisia sääntöjä. Jos me todetaan fakta, että maapallo kiertää aurinkoa, fakta, niin se ei suoraan oikein vielä vaikuta mitenkään esimerkiksi siihen arvopohjaiseen väitteeseen, että tappaminen on väärin. Esimerkiksi mun mielestä tappaminen on väärin, vaikka mä en tietäisi sitä tosiasiaa, että maa kiertää aurinkoa. Okei. Tämä siis tarkoittaa sitä, että jos me todetaan nämä biologiset faktat, että on olemassa nisäkkäillä 2 ja vain 2 sukupuolta kaikilla nisäkkäillä, niin tämä ei vielä itsessään tarkoita tietenkään kenenkään syrjimistä tai sitä, että me kiellettäisiin joidenkin ihmisten olemassaolo. Me voidaan todeta, että tästä säännöstä on pieni määrä poikkeuksia. No, katsotaan näitä nyt sitten vähän tarkemmin näitä poikkeuksia. Eli erilaiset kehityshäiriöt, DSD, kehityshäiriöt, niin kuin sukupuolen erilaiset poikkeamat, niin nämä on myöskin ihan lääketieteellinen tosiasia. Ne on hyvin pieni, marginaalinen ilmiö, muistaakseni 0,02%-1,7% on tämä esiintymistiheys väestössä, vähän määritelmästä riippuen. Mutta nämä poikkeukset ei sinänsä ole uusia sukupuolia. Ei ole 3. sukupuoli tai 4., 5., 6. sukupuoli, niin kuin monet joskus tuolla voke-aktivistit varsinkin tuntuu väittävän, vaan nämä ovat vain poikkeuksia säännöstä. Näillä ei ole samanlaisia biologisia funktioita ja samanlaista ennustettavuutta eri piirteissä kuin uroksella ja naaralla on yli lajirajojen jopa. Sitten taas sukupuolidysforia, eli tämä kokemus siitä, että sun sukupuoli-identiteetti ei vastaa sitä, miltä sä ulkoisesti, objektiivisesti näytät, niin tämä on myöskin ihan totta. Tämmöistä ahdistusta esiintyy ja sekin on aika harvinainen ilmiö. Okei. Mä sanoisin nyt tässä arvokysymyksenä näistä faktoista, että mun mielestä niin on ihan selvää, että tämmöinen ahdistuksen kokemus oman identiteetin ja kehon välisestä ristiriidasta, niin se on tietysti hyvin traaginen sille ihmiselle. Ja mun mielestä ei pitäisi millään tavalla syrjiä tai suhtautua vihamielisesti semmoisiin ihmisiin, koska eivät he sitä tilaansa ole itse valinneet. Mutta tosiasioilla on kuitenkin itseisarvo minun mielestä. Tosiasiat pitää pystyä toteamaan, ilman että joku tulee huutaa sulle, että sä oot transfoobikko tai joku terffi tai muuta vastaavaa. Eli jos me pyritään määräämään, että ei ihminen saa tehdä havaintoja objektiivista todellisuudesta, esimerkiksi nyt sitten nisäkkäiden sukupuolesta, joka on aivan yleisesti havaittava tieteellinen tosiasia. Ja me kajotaan siinä perustuslain takaamiin sanan, uskonnon ja tieteen vapauteen. Siis tämä ei ole viisasta lähteä tämmöiselle polulle, että joku ideologia määrittää meidän todellisuuskäsitystä. Mä en ainakaan pidä tämmöistä järkevänä. Siis Suomen perustuslaissa perusoikeuksiin kuuluu se, että kukaan ei ole velvollinen osallistumaan jonkun uskonnon harjoittamiseen oman tuntonsa vastaisesti. Ja jos jollakin sattuu olemaan tämmöisiä uskomuksia omasta sukupuolestaan, omasta kokemuksestaan tai että montako sukupuolta nisäkkäillä ihmisillä on olemassa, niin ei mikään poliitikko tai virkamies tai kukaan voi määrätä pakottaa muita osallistumaan tämmöisen maailmankuvan
jakamiseen. Se ei vaan niin kuin kuulu länsimaiseen sivistykseen. Toivottavasti tämä asia tuli nyt tällä kertaa selväksi. Erkki Seppänen on ehdolla Tampereella kuntavaaleissa. Pidetään huoli siitä, että koulutuspolitiikassakin pysytään tosiasioissa. Järjellä pärjää.